Moi! Mä oon Katri, UMK:n musetoimittaja ja tää on Kohti UMK:ta. Tänään mun kanssa täällä studiossa on... Jesse Marke. Yeah! Mitä sä sanoisit, että on erityisesti sun vahvuuksia artistina? Mä niin kun, mitä tulee musiikkiin ainakin, niin mä tiedän, mitä mä haluan ja miten niin kun mä lähden sitä toteuttaa. Ja sitten ehkä konkreettisemmin, niin sitten mä koen, että mun yksi vahvuuksista on myös toi sanotusten tuottaminen. Se on aina ollut jotenkin lähellä mun sydäntä jo ennen niin kuin biisien kirjoittamista, että vaan niin kuin tunnetilojen välittäminen sanoilla, niin se on aina jotenkin kiehtonut ja jotenkin ollut vaan sitten hieno huomata ja löytää niitä juttuja, että miten mä tämän voin ilmaista vaikka 3 eri sanalla. Sitten voisin myös sanoa, että kai mulla on niin kuin omasta mielestäni ihan hyvä korva siihenkin, että mitä niin kuin just, että miltä jonkun asian pitää kuulostaa. No mua kiinnostaa se, että kun sä oot tosi taitava kirjoittamaan ja räppäämään englanniksi, niin mistä se tulee ja mitä kaikkea se on vaatinut, että sä oot siinä niin kova? Niin, mistä se tulee? Ehkä mulla on vähän jotain pieniä pakkomielteisiä piirteitä itsessäni, että sitten kun mä johonkin jumiudun, niin mä jumiudun siihen oikein kunnolla. Joo. Että niin kun ihan mukulasta asti kuitenkin, kun mä oon kuunnellut, katsonut TVtä ja muuta, niin sitten just näiden metaforia ja näidenkin kautta, niin mä aina pysähdyin miettimään, että miten toi muodosti ton lauseen, millä muulla tavoin ton lauseen voisi niin kuin ilmaista, jos ei käyttäisi noita sanoja ollenkaan, näin päin pois. Sitten mä myös tajusin jossain vaiheessa, että sanakirjathan on se juttu, että niin sitten mä niitä luin aina pieneksi iltapalaksi aina ja kävin jonkun kirjaimen läpi tai puoleen väliin tai jotain sinne päin, että tähän toi meinaa, mihin voisi käyttää. Mutta sanakirjat ja niin kuin englanninkielisen sisällön kuluttaminen ja tavallaan analysointi on se, mistä se on sun lähtenyt. Kyllä, ja siis totta kai mä puhun isänkin kanssa englantia, mutta kun sä oot niin nuori, niin on sun sanavarasto tietynlainen ja sitten mulla oli aika kovas käynnistää suomen kielen opettelu. Just mä niin kun tulin 6-vuotiaana Suomeen, niin sitten pääsin. Tai siis piti mennä kouluun, niin se englanti jotenkin vähän jäi totta kai, mutta niin kun sitten itse myöhemmin vaan innostui siitä sitten vähän enemmän. Ja siinä oli ehkä jotain pieniä identiteettikriisejä ja muita ja sitten koin, että tää on ehkä semmoinen tietynlainen safe space meikälle sitten. Muistatko sillä, että milloin sulla on lähtenyt se innostus kirjoittamiseen? Se oli varmaan jotain niitä aikoja, kun me joskus siis mä kirjoitin jo, mutta mä en oikein ihan esimerkiksi tajunnut, mitä on metafora. Ja sitten niin kun me oltiin jollain ala-asteella tai jotain tällaista ja sitten laulettiin jotain näitä yhteislauluja ja sitten mitä se siinä biisissä meni jotenkin, että on elokuu ja minä olen viljaa. Miten siinä laulaa ja sitten mä niin kun jäin miettimään sitä, että mä mietin sitä varmaan viikkoja. Elokuu ja sä oot viljaa. Että jotenkin vaan se nyrjäytti jotain mun päässä. En mä tiedä, se on loppujen lopuksi yksinkertainen, kun jälkeenpäin sitä katsoo, että mikä on meininki. Mutta mulla ei ole oikein tämä metaforien konsepti kauhean selvillä vielä siinä alassa. Totta kai ei varmaan moni muukaan asia ollut selvillä niin nuorena, mutta ekoja kertoja mä näin tämmöisiä räppikeikkoja. Oli Mobb Deepin keikka ja sitten se oli jonkun Arsenio Hallin tämmöisen keskusteluohjelman lopussa. Tuli niitten joku Shook Ones muistaakseni biisi ja sitten mä olin että mä pystyn tekemään tota kanssa. Että vaan totesin vaan, että ego oli kohdillaan ja sitten mä vaan lähdin tekemään tietämättä yhtään, siis ymmärtämättä edes sitä yksinkertaista asiaa, että nähän seuraa sanoillaan rytmiä. Naurattaa tietenkin nyt tässä vaiheessa, kun mä katson sitä hommaa taaksepäin, mutta kun tää on ehkä tämmönen laji myöskin, mitä ei oikein opeteta missään. Niin. Että se sun pitää mennä ja löytää ja oppia se itse. Ja sitten se aika, kun mä sitä tein, niin sitä ei oikein ollut Suomessakaan missään muodossa. No mitä sä haluaisit sanoa sun UMK-biisistä Glowsta? Että yö on aina pimeimmillään just ennen sitä auringon nousua, mutta se aurinko tulee nousee vielä. Ja niin kuin mä Kertsiskin sanon, niin you're gonna make it. Ja lähtökohtaisesti ehkä kun mä kirjoitin sitä, niin tietyllä tapaa on ehkä taipunut myös siihenkin, että on vähän ankara itselleenkin. Kun mä lähdin sitä jotenkin pistää menee, eli kirjoittaa, niin kyllä sitä tietyllä tapaa kirjoitin sitä mukamas minä puhun
itselleni. No sä oot kasvanut Viljakkalassa. Kyllä. Millaista se oli? Niin kuin kaikilla varmaan, kun jonkinlaisia kasvukipuja, niin ihmiset kokee, välillä on vaikeaa, välillä on ylämäkeä, alamäkeä, pohjalla ja niin päin pois, niin kaikki nämä asiat täyttyi. Kyllä se monia asioita opetti, silleen tavallaan ihmisten kohtaamisia ja sitten opin itsestäni paljon ja ehkä sen ympäristön kautta sitten tuli paljon itse tietoisemmaksi tietyllä tapaa, että okei. Monella tapaa oli vähän silleen oman tien kulkija, koska sitten niin kun en kuulostanut samalta kuin muut ja en näyttänyt samalta kuin muut, en välttämättä ajatellut kaikista asioista samalla lailla ja näin, niin siinä oli helppo mun myöskin heittäytyä vähän sellaiseksi niin kun, rajojen rikkojaksi. Millaista perspektiiviä se on jotenkin tuonut sulle? Ehkä nyt sellaisen perspektiivin on ehkä antanut, mitä mä oon nyt tietyllä tapaa ujuttanut tuohon musiikkiinkin, että meillä on kaikilla enemmän yhteentuovia tekijöitä kuin erottavia. Ihminen on sen kaiken niin kuin sen kuoren siellä niin kuin, tai pinnan alla. Miten nyt konkreettisemmin myös mennään, niin se kasvuympäristö, missä mä nyt kasvoin ylipäätänsä, niin totta kai kun mä lähdin kuluttamaan tietynlaista musiikkia, myös kulutti paljon amerikkalaista musiikkia, siellä käytettiin tietynlaista sanastoa ja näin päin pois, niin kyllä mä sitten helposti siinä ympäristössä, kun mä olin, niin rupesi niitä asioita vähän peilaan, että okei, se ei ole mun todellisuutta, mitä nää täällä puhuu. Mä en näe, että siitä on hyötyä mulle tässä ympäristössä käyttäytyä tai käyttää tietynlaista sanastoa, mitä nää täällä käyttää. Ja perhe myöskin, että mulla on aina ollut kans vähän niin kuin sellainen, että pysähtynyt välillä studiollakin, että jos mä tän sanon, voinko mä mennä joulupöytään ja katsoa äitiä silmiin. Että mulla on vähän sellainen aina, että se äiti kummittelee siellä jotenkin tuolla takaraivossa koko ajan, että menikö noin sanoa. Hei, kiitos paljon, Jesse Markki. Hän repeää. Kiitos. Kiitos. Ja me nähdään UMK-finaalissa 10. helmikuuta Tampereella Nokia Areenalla.